Siinä on meitsi. Julius Repo, opiskelija, 24 vuotta. Alun perin mä oon kotoisin Tuusulasta. Se on pieni paikka. Ja Lahdella se on vielä pienempi paikka. Nyt mä oon täällä. Tällä hetkellä mä suoritan laskentojen maisterikursseja täällä Vaasan yliopistolla. Mä oon lepponen sälli ja mä tykkään nousta uudelle levelille ja kehittyä jokainen päivä. Käy kurkkaamassa mun LinkedIn profiilin. Linkki löytyy tuolta alta. Työelämässä mä arvostan vapautta, vastuuta ja loistavia työkavereita. Mun mielestä duunissa pitää olla hauskaa, koska se, jos joku, tuo parempia tuloksia ja jengi viihtyy töissä. I can also speak English. I have done my exchange period in... Jag kan tala svenska. Det är inte min bästa, men jag kan använda den. Mä tykkään tehdä asioita vähän eri lailla, mennä vähän eri reittejä ja haastaa vanhoja toimintatapoja. Mä pääsin kouluttamaankin. Julius Repo, asenne ratkaisee. Laskuvarjohyppy silloinkin jännitti. Huhhuh. Mut hei, oma keikka. Silloin vasta jännitti. Mä tykkään sosiaalisesta tilanteesta, sosiaalisesta mediasta, kuvan käsittely- ja editointiohjelmista ja Suomen luonnosta. Ja tietysti punttien nostelusta. Ja oonhan valmentajakin, toiminnallisen liikunnan valmentaja. Mä oon aika laskelmava tyyppi. Mun löytyy suunnitelma aina seuraavan tilanteen varalle. Mutta aineen lisäksi mä oon kans kova myyjä. Kävithän sä tsekkaamassa mun LinkedIn-profiili. Sä mietit varmaan, miksi just mut pitäisi rekrytoida. Ja tietysti siksi, mä oon nuori tyyppi, joka on kohta aloittamassa työtä. Mä oon valmistumassa koulusta. Mulla on taitoja, joita välttämättä monen muulla ei oo. Mä pystyn tarjoamaan teidän yritykselle aika paljon osaamista ja ennen kaikkea omatoimisuutta ja innovatiivisuutta. Pystyn tekemään tiukkojakin ratkaisuja ja olla joka päivä ajan hermolla. Oikeastaan mä kuljen ennen niitä, jotka lukee ajan hermolla. Laita viestiä.